Edellisessä jaksossa vietettiin harjakaiset ja tässä jaksossa asennetaan lattiavanerit ja kattopelti. Mutta miten kaivinkone liittyy tähän kaikkeen? Lattian eristin 40 millin pir-uretaani levyllä, jonka tiivistin saumavaahdolla. Parvisängyn pohjan eristin myös uretaanilla, jos varaston lukkoa jostain syystä pitäisi pitää auki. Parven ja lattian 18 mm vesivanerit liimasin sikaliimalla ja kiinnitin popniiteillä. Reunat ja saumat saumasin sikaliimalla. Kattoon tuli sandwich-elementin päälle saumaton 3 mm turkkipelti alumiinikatto, eli periaatteessa uretaanielementit on jo vesitiiviitä. Turkkilevy tuo toisen vedenpitävän kerroksen kulutuskestävyyden ja kantaa lumikuormaa. Alumiinikattolevy on tehty kolmesta osasta, jotka hitsasin yhteen. Levyjen reunat kantattiin paikallisessa metallifirmassa, eli kattopelti laskeutuu noin 10 senttiä seinille. Hitsaussaumat tiivistiin varmuuden vuoksi sisäpuolelta sikaliimalla. Kattoon hitsasin valmiiksi 6 kulmapalaa aurinkopaneelien ja muun kuorman sidontaa varten, jotta kattopeltiin ei tarvitse tehdä jälkikäteen reikiä. Ison ja noin 100 kiloa painavan alumiinilevyn paikalleen saaminen 3 metrin korkeuteen olisi ollut hiukka haastava operaatio käsipelillä, mutta onneksi on aina avulias naapurin Timo, jolla on iso kaivinkone. Mitoitin pellin 10 milliä kumpaankin suuntaan isommaksi kuin seinät, mutta silti alkuun näytti siltä, että pelti ei mahdu paikalleen. Onneksi harha johtui vinossa olevasta pellistä ja lopulta se solahti paikalleen kuin itsestään. Ei voisi olla sopivampi. Katto tuli kiinni 5-8 mm kansipultilla kattopellireunoista niin, että lämpölaajeneminen on mahdollista. Katon ja seinän sauman liimasin sikaliimalla. Seuraavassa jaksossa tehdään varaston luukut ja asennetaan ikkuna. Harkitse vakaasti kanavan tilaamista.